Teen tänään videon, missä mä en tee parkouria, mut mä oon hämppiskeinussa. Ja mun isosisko niinku kuvaa, koska mä en jaksa viritellä mitään juttuja tohon tai sillain. Ja niin, mut mä teen jotain temppuja hämppiskeinussa. Meidän hämppiskeinu on sit tosi huono. No, mut mä oon tehnyt ennenkin. Hienoja temppui. Tää toivottavasti näkyy. No tuskin. Hei Aaron ja Hiili! Miksi ylipäätään sä et puhu tätä videoa? Koska mä en jaksa lopettaa puhelua. Mitään. No, nyt mä niinku olin tossa hämppiskeinussa. Ja me palataan sit kohta sisälle. No, nyt me palattiin tähän sisälle. Mä kuvaan kyllä ihan sikahuonolla jutulla. Mut ei se paljon haittaa. Mut se olisi taas täältä erää. Moikka!